Vedetään vakiot yllä tosta. Tuo. Kato vain. Stinkkaat sä puukkosen. Sä pitää hinkata. Sieltä tulee. Ei, ei huono. No ei huono. Ei huono, olisi voinut, tulla, huono. Olisi voinut tulla paskempikin. Oho, oho, se oli vähän enemmän kuin luultiin. Kyllä se 7 euroa. 700 euroa, mitä? 7,25 enemmänkin. No 7. Melkein 8 euroa. 7,87. Tiedätkö, mitä sanoin sen nopeasti? Pannut peruuta ja sitten rullat. Tuo on varmaan kalleiskin niin, mitä mä oon saanut näistä niin, laatikoista. Niin. Mitä vi... 8 euroa. 8 euroa. Se oli meitsin lahjoitus. 8 euroa. Nyt se puukko sieltä hype. Ei, kato, mistä on huonointa, niin ehkä se sitten tulee paras. Starter kit. On tääkin 2 euroa. Pakko olla. No, kato, ihan faktori nyt. Pakko olla. Sitten vähän hinkataan tota. Ei kannata. Sitä pitää vähän hinkata. Sitten vähän hinkataan tota. Noita kahta mä haluun. Sitten sun olisi pitänyt katsoa. Mä vielä vähän hinkata tota. Kameleontti. Tulee nyt puukko. Starterkki, no, tulee. Ei se tule, kun tulee. Jää taivaan varat. Tule. Ei mun tuurilla, avatkaa te vittu. No niin, nyt on hyvä. Nyt on hyvä hype. Nyt lähtee. Nyt on hyvä fiilis. Puukko tulee. Good vibes. Karampitti. No vaan. No, se on antiikkinen, mutta... Ei se vissi ole pidemmältä arvolta. Ei se ole paljon arvolta. Tää on jo kulunut vielä. Joo. Toisiks viimeinen laatikko. Sieltä tulee. Taivaanvartija. Siinä ei ollut hyvä, yhtäkään hyvää asetta, kun se oli istunut. Ei, se oli kaikki taivaanvartija. Nyt on sitä trekki. Tää oli hyvä laatikko, kun se oli. nyt tulee tuosta. Please. Mato jumala. Mut hei. Ei ollut sininen. Niin. Mut toi on aika uudun näkään. Jos toi factory, niin se on 2 euroa arvolta. Laita. Sieltä. Nyt lähtee. Kyllä ohi. Tulee! Kyllä. Mä olen turpaa. Yes. Mut koittaa give me five, niin tulee luuvi tosta. Oho. Apina orkesterit. Reissus on räjät. No. Ei. Siis mikä tää on? Ei se näytä yhtään reissua räjähtyneeltä. Siis tää on paremmalta kuin mikä mulla nyt on tällä hetkellä. No niin. Kyllä lähtee. Siitäkö lähtee? Se ykköstä kakkoseen. Niin. Nyt lähtee. Toimii. Tää taas menee... Mitä menee? Pinkkiä siis menee ohi. Mä sitten nyt jäänyt edes siihen, mutta ei. Lähtöruutu. Mulla on... Niitä pulli. Mulla on fiilis, kun mulla on joku sylissä. Tää on... Vähän käytetty. Käänteispsykologia, klikkaile sitä AK:ta. Jos mä klikkaile sitä AK:ta, jos on käänteispsykologia. Nyt se AK. Katsotaanko, menee sieltä AK. Menee sieltä. Nyt se puukko. Ei. Valensi. Ois nyt tulois matojumala. Niinpä. Ois tulois matojumala. Ois saanut vaikka kiive veihtää. Näitähän mulle paljon tommosen arvoa. Tuo on aika uuskin. Pannitkaa te samaan aikaan. Juu, ei tää ei tuo tuo. Meidän täytyy kato yhdistää voimanne. Uskotte sitten. Nyt. Nyt sieltä verinen vesi tai puukko. Meritiikari. Tää ei ollut pörppi. Ihan paska vielä. Niin. Tää ku... Eläis me kahtomaan pyörtyä. No, mikä on paljon se maksaa? Kyllä sit vissiin jonku 50 senttiä saa. Euro 56! Yllättävän paljon saa tuosta. Mitä läppää? Tuohan oli ihan, sitten ihan pörtti. Mitä sinun offereita tuli vissiin? Niin joo. Katot. Suomen Ginni. Mä haluan ton lämmön sinne tänne. Oikeesti pinkkiä menee koko ajan ohi. Origami. Tulee jotain origami. Niin oli 4 näitä putkeja mun. Kakkonen. Kyllä kakkonen. Suna kulkee vaan. Ja menee pinkki ohi teidän. Ja origami. Ei origami, ei. Toi ois ollut se... Sieltä tulee puukko. Puukko. Pass. Sotalaiva. Ei, niinku jos... Se oli se varmaan huono. Niinpä. Ei nyt oikein... Pyrki. Sieltä puukko. Please. No Star Trek.
No ei sekään varmaan. Toi olisi ollut toi lämpö ehkä vähän. Tää näyttää kyllä uudelta. Ei näistä tuu yhtikäs mitään. Ei näistä tuu. Vähän käytetty. Huijasta. Tää maksaa varmaan euro. Oletko... Ei voi olla sattuma, että mä näen tänään hurikaneessa. Niin kuin kaljatölkin. Kaupassa. Ja sit se tulee mulla mieleen. Kun mä aloin hyvä. Keissejä. Niin kuin mä laitan vielä tuolta tuo. Ei voi olla sattumaa. Niin kuin nyt tulee joku. Mä näytän mitä. Voi vi... Siis... Ehkä se sit oli vaan sattu. Ehkä se oli sattu. Siis taivaan vartija. Mä keksin joku uppis. Vittu mä tuon ruoan pannoista niin kattoo Pumstriiviä ja muistin. Ruokalipanna ihan mustana perin kaikki kanat. Paina vaan jos siltä tuntuu. Joo, tää ei oo hyvä laadittu. Tossa sen, mä näin sen puuk. Se on tämä. Ei voi olla viime. Joo, se on kato hautunut pisiin pääsin. Se ei oo ikinä viime. Se on hiekka myrsky. Sandstormihan se. Rip rahat. Ei saa. Rip-kanat. Moti-kanat. Joo, se on sotkettu jo tarpeeksi. Joo, ihan tarpeeksi. Se on ihan tarpeeksi. Sulta jää kyllä yksi rukki pois tuolta, nyt ei tuu mitään tähän. Pulssi. Ehkä paras mahdollinen. Oho, ei. Tulee jotain hyvää. Pussi tänne. Tässä on... Tässä on kaikki mahdolliset meneet sun puolesta. Lähtöruutu. Kato paljon sillä arvoa. Jos toi on ihan factor. Tiki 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 ti. Ei. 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 Tää on kova biisi. 40 senttiä. Mitäs? Kato violetista. Violetti. Sää tulee karamelli omena novaa. Eagle. Yö. Yö. En oo ikinä nähnyt. En oo ikinä nähnyt niinku Nike Desert Eagle. Siis mikä? Joku Shop Shop. Shop Shop. Tää on niitä uusia. Tää on niitä uusia vissii. Nyt sitä saa skipata. Se menee sekaan, sitä antaa paskan skini. AK punaviin. No ei. Ei huono. Minimaali näyttäisi olevan äkkiä. Oispa minimaali, niin nyt tää on suoraan tehtaalle. No. Ei huono, ei huono. 4,60. Ei huono. Tuo oli itseasiassa, toi oli ihan niinku vörtti. Sieltä tulee taivaan vartija. Olisin nyt edes asimoinut, olisin niin ollen onnellinen. Ei se, maastu niinku oikein. Se on kolmannen kerran, ei se oo viimeinen laatikko. Ei. Negev Terrain hype. Mä oon luo. Mistä Pertsa vittu tietää? Rickrollit lähtee. Nyt tulee. Voi ku tulla. Tai kaapeni. Ja nyt tulee puukkopä. Nyt on semmonen fiilis. Nyt on oikeesti. Onko siinä? Nyt ei tuu. Onko niin siinä? Ei tuu vittu ikki. No niin, onko siinä? Se sanoo Pertsa siinä. Nyt. Tai ei ikinä. Nyt AVP hyperbetoni, mä henkkaan sitä niin paljon, että haluan tuon. Niin, että Falkki ainakin käy. Niinku, ruksi. Ja ruksi, joo, sieltä tulee. Se on siinä. Take it on me. Tulee paskin mahdollinen skini. Ihan oikein, tää on paskin mahdollinen skini. Mä en halua. Se on speedrun, se tulee nyt. Ei. Ei, Gaben, missä sinä olet? Gaben. Nyt on kova. Melkein samaan näköinen. Suoraan tehtaalta. Olisiko sinne jotain arvoa? Olisiko sinne jotain arvoa? Nyt on. Euro. Mitä? 6 senttiä. Tää on nyt motiivi. Aa, niin tämä. Ylempänä. Painat sitten messakedelleen siitä kohdasta. Ja ei. Desert Eagle Naga.
Ihan siistin näköinen. Se on ihan siistin näköinen, mutta ei se oo minkään arvoinen. Paitsi jos on Factory Meal. Mä veikkaan tän 40 senttiä. Aika lähellä. 38. Aika lähellä. Kyllä mä tiiän näin, kun mä oon näitä pettailut just tämmösiä skinnit niin. Niin paljon. Että... Ei! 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 Joku muu! Kummat. Tapoin yhden. Mä oon E6. On D6 sitten. Mä oon E6. Pevu, me ei olla aika lähellä. Näetkö sä kirkon jossain? Mä etsit tossa auto tossa vieressä. Jehtäliko mä mennä ampusta? Tossa auto jossain. Ja taas se on tonne niinku ihan eri suuntaan. Eiku... Me ei olla mutta tällä hetkellä vielä just siinä alueella. Kyllä se on hirveä sota. Mä ammun jonkun.